tämmönen urban setuppi. Kokeillaan tässä kotipihalla, että minkälainen. Täällä on hyvin tilaa. Voi laittaa, mulla on matto tähän. Maton laittaa. Siellä on istuimet kolmelle. Ja siellä on odottaa vielä toista patjaa, tulee 180 kertaa 200. Sängyn leveys. Siellä on aurinkopaneelit ja webaasto ja inverteri, etäkäynnistys. Eikö tuo? Joo. Ja sitten siinä on tommonen jo ite tehtyä. Ui, kato, tulipa vauhina. Ite tehtyä. Mallia kestää. Pöytä. Ja tämä saa vedettyä tähän koko porukalle. Kätevä. Pitäisi jollakin viimeistellä tuo pinta. Siitä on vähän kahvitarjan muuta. Se on 4 vuotta siinä ollut. Tuolla on hylly ja vähän ruokatilaa. Ja siellä on säilytystilaa. Ja tosiaan 2 kääntyvää penkkiä on. Täältä saa. Motoketjulla kiinni. Tästäkin lähtee maalia niin kuin kaikista sitikoista. Ja sitten täällä on tavaratila. On 2 pyörän tuulenteline ja tikkat menee katolle käymään kattoon mitä siellä on. Täällä mulla on paramoottori, leijasurffausvälineitä, lautoja. Siellä on diesel ja diesellämmittimen. Tuossa on diesel. Lämmittimen tankki ja mulla on tuolla tämmönen valusuoja, jos se alkaa vuotamaan tuoko se pitäisi olla tuolta päältä, mutta se on alta. Ei voi mitään, tuommoinen tankki tuli ostettua. Tuolla on Piltemän tuo akullinen, puhaltaa ulospäin. Täällä on surffilautaa ja kiinni. Täällä mulla on täällä 8 tämmöistä työvalua, että ihan sama minkälainen keli on, niin aina saa valua auton katolta. Ja niitä ei voi ajoaikana käyttää. Siinä on itse asennettu tuo aurinkopaneeli, lämmitin, eikö tuo puhalli. Tähän on näköjään paskaa kerännyt ja siellä on iso tomeitikin, muistaakseni tuo kattoluukku. Ja sitten 160-wattinen tuo sähkö, aurinkopaneeli. Mulla on tässä tämä teline. Mä saan tuohon telineeseen, niin mä saan tähän heitettyä kanootin pystyyn nojaamaan ja mä saan vejettyä sen tuolta katolta sitten kyytiin. Ja sitten on tähän eteen tämmönen käppankki. Elikkä tämä on 2-kerros sänky. Se on nyt 1 kerros paikallaan. Ja tämä tulee tänne telineen kiinni. Siinä nukkuu tyttö sitten, tytär. Semmoinen kuin käppank. Ja tähän tulee tosiaan toinen alle, jos haluaa. Että vähän täällä on roskia, mutta pitää siivota. Tää on hyvä, tässä on tyttö tykännyt nukkua. Semmonen. Aika olleen vähän niinku semmonen, mistä itse tykkää.